Tervetuloa mukaan. Oletko sä koskaan seissyt pimeällä pihalla, katsonut ylös tähtitaivaalle ja miettinyt, että miltäköhän noi kaukaiset galaksit ja sumut oikeasti näyttäisi lähempää? Mä ainakin oon. Ja yleensä se ajatus on sitten pysähtynyt just siihen, kun muistaa ne kalliit laitteet, ne monimutkaiset säädöt ja tietysti sen valosaasteen, joka on kaikkialla. Joo, tuo on ihan se klassinen tarina. Harrastuksen aloittamisen kynnys on perinteisesti ollut siis aivan valtavan korkea. Niinpä. Se on vaatinut teknistä osaamista, kärsivällisyyttä ja usein aika ison pinon rahaa. Juuri niin. Mutta tänään me pureudutaan syvälle aiheeseen, joka lupaa muuttaa tämän kaiken. Olet toimittanut meille todella mielenkiintoisen kattauksen lähteitä, artikkeleita, akateemisen oppinnäytetyön ja jopa yhden tosi vilkkaan Reddit-keskustelun. Kaikki käsittelee älyteleskooppeja. Meidän tehtävä on nyt selvittää, mitä nämä laitteet oikein on, mullistaako ne todella tähtiharrastuksen ja mihin tämä teknologia on meitä viemässä. Käydään kimppuun. Okei, aloitetaan ihan perusteista. Kun mä kuulen sanan älyteleskooppi, niin en ole ihan varma, mitä se tarkoittaa. Onko se vaan teleskooppi, johon on liitetty kone, vai onko se jotain ihan muuta? Mitä se siis käytännössä tekee eri lailla kuin perinteinen putki? Se on tosi hyvä kysymys, koska se ero on ihan perustavanlaatuinen. Tärkein muutos on se, ettei älyteleskoopissa ole okulaaria. Ai siis sitä reikää, mistä katsotaan läpi. Juuri sitä. Sitä ei ole. Koko laitetta ohjataan sovelluksella sun puhelimella tai tabletilla. Sä kerrot sille, mitä sä haluat nähdä, ja se hoitaa loput. Ihan kaiken. Ihan kaiken. Se paikantaa kohteen GPS:n avulla, kohdistaa itsensä, alkaa seurata sitä taivaan pyörimisen mukana ja mikä tärkeintä, se alkaa ottaa kuvia ja pinota niitä päällekkäin reaaliaikaisesti. Eli se tekee kaiken sen työlään osuuden automaattisesti. Ja sen sijaan, että mä tihrustaisin jostain pienestä reiästä, mä näen sen kuvan rakentuvan livenä tabletin ruudulle. Just niin. Ja tämä on tosi kiehtovaa, kun sen asettaa historialliseen kontekstiin. Lähteessäkin muistutetaan, että itse teleskoopin perusidea on satoja vuosia vanha. Aivan. Ensimmäiset linssikaukoputket keksittiin Hollannissa jo 1700-luvun alussa, ja Isaac Newton kehitti peiliteleskoopin vaan vähän myöhemmin. On menty satoja vuosia eteenpäin pienin askelin, mutta tämä on nyt ihan valtava harppaus. Toki eihän se tietokoneohjauskaan nyt ihan uusi juttu ole. Yksi lähteistä mainitsi, että jo 80-luvulla oli näitä go-to-jalustoja, jotka osas suunnata kohteisiin. Mikä tästä nyt sitten tekee niin erilaista? Avainsana on integraatio ja helppous. Ne vanhat järjestelmät vaati edelleen paljon säätöä, erillisen virtalähteen, koneen ja syvällistä ymmärrystä. Joo, piuhoja ja kärsivällisyyttä. Juuri niin. Nyt kaikki on yhdessä paketissa. Teleskooppi, kamera, tietokone ja jalusta. Ja just ne joukkorahoitetut projektit, kuten se Unistellarin Odyssey vuonna 2017 ja Vaonisin Stellinä 2018, ne toi markkinoille nämä ekat täysin integroidut kuluttajaystävälliset laitteet. Ne tavallaan poisti sen valtavan teknisen esteen siitä harrastuksen tieltä. No, mennään sitten käytäntöön. Yksi sun toimittamista lähteistä oli se Reddit-keskustelu, jossa joku pohti jos tämmöisen laitteen ZVO C-Star S50 hankkimista. Se oli kiinnostunut tähtikuvauksesta, mutta ei ollut valmis laittamaan tuhansia euroja kiinni johonkin monimutkaiseen laitteistoon. Millaista palautetta se sai? Ne vastaukset oli todella puhuvia. Yksi käyttäjä kiteytti sen täydellisesti. Eka asennus vei siltä 15 minuuttia. Okei. Ja nykyään koko homma on kuvaus valmiina 3 minuutissa. Hän hehkutti saaneensa laitteella tappavan hyviä kuvia kuusta ja sen hintaan nähden aivan uskomattomia kuvia syvän taivaan kohteista. Siis galakseista ja sumuista. Ja tässä tulee se mielenkiintoisin kohta mun mielestä. Toinen käyttäjä kertoi asuvansa Dallasin keskustan lähellä, siis yhdessä Yhdysvaltojen pahiten valosaastutetuista paikoista. Aivan. Hänellä oli aiemmin ollut tuhansien eurojen perinteinen kalusto, mutta se sanoi suoraan, että saa tällä muutaman 100 euron siisterillä parempia kuvia. Ja paljon helpommin. Ja se kuvien pinoaminen on se taika siinä. Yksittäinen kuva, jonka se teleskooppi ottaa, voi olla tosi kohinainen ja haalea, varsinkin kaupungin valojen alla. Totta kai. Mutta kun se laite ottaa satoja tai tuhansia tällaisia lyhyen valotuksen kuvia ja pinoaa ne älykkäästi päällekkäin, niin tapahtuu jotain maagista. Se signaali, eli se kaukainen galaksi, se vahvistuu.
ja se satunnainen kohina taas vaimenee. Eli siksi sä voit nähdä jotain, mikä olisi paljalla silmällä ihan mahdotonta nähdä kaupungista. Juuri niin. Se käyttäjä mainitsi myös jotain, mikä huvitti mua. Se sanoi voivansa ohjata sitä teleskoopia sisältä lämpimästä, kun ulkona on pakkasta. Haha, joo. Eli ei enää sitä klassista tähtiharrastajan kohtaloa, että seisoo helmikuussa 20 asteen pakkasessa ja yrittää kohdistaa kaukoputkea kohmeisin sormin, vaan voi vaan istua sohvalla glögimuki kädessä ja katella galaksejan tabletilta. Sehän on jo itsessään vallankumous. Ehdottomasti. Ja se vastaa suoraan siihen ongelmaan, että kun selkeitä öitä on Suomessakin aika vähän, niin sitä kallisarvosta aikaa ei haluta tuhlata johonkin turhauttavaan säätämiseen. Aivan. Se sanonta, että paras teleskooppi on se, jota tulee käytettyä, osuu ihan naulan kantaan. Nämä laitteet poistaa melkein kaiken sen kitkan, joka estää lähtemästä ulos kuvaamaan. Aloittelijalle se tarjoaa välittömiä onnistumisen kokemuksia. Selvä. Eli aloittelijalle tämä vaikuttaa lähes täydelliseltä ratkaisulta. Mutta onko se vaan joku ponnahduslauta? Tavallaan lelu? Vai voiko tällaisella laitteella tehdä myös jotain vakavampaa? Ja nyt päästään asian ytimeen. Siinä samassa Reddit-keskustelussa yksi kokeneempi harrastaja esitti todella painavan huomion. Hänen mukaansa suurin osa käyttäjistä vaan raapaisee pintaa siitä, mihin nämä laitteet oikeasti pystyy. Miten niin? No hän kertoi itse kuvanneensa samaa galaksia useana peräkkäisenä yönä ja keränneensä sille yhteensä jopa 7 tuntia valotusaikaa. 7 tuntia. Eli se ei vaan ottanut yhtä nopeata kuvaa, vaan keräsi dataa järjestelmällisesti pidempän aikaa. Täsmälleen. Hän myös mainitsi ohimenneen muttuvien tähtien analysoinnin ja asteroidien seurannan. Tämä ei ole enää vain nättiä kuvaa Instagramiin, vaan järjestelmällistä datan keruuta. Okei. Ja se vaatii jo kärsivällisyyttä ja halua opetella erillisiä kuvankäsittelyohjelmia, kuten Cyrillia tai PixInsightia, joilla sitä datasta saa kaiken irti. Onhan se uskomatonta, että se laite tekee tämän kaiken automaattisesti, seuraa kohdetta, pinoaa ne kuvat. Aiemmin tämä vaatisi erillisen koneen ja tuntien työn. Mikä se moottori on tämän kaiken takana? Se moottori on nimenomaan tekoäly. Se ei ole mikään lisäominaisuus, vaan se on sen koko laitteen sielu. Aivan. Se hoitaa sen kohdistuksen, seurannan ja sen kuvien pinoamisen. Yksi sun lähteistä, se akateeminen opinnäytetyö, määrittelee tekoälyn yksinkertaisesti koneiden kykynä havainnoida ympäristöään, päätellä ja oppia datasta. Ja just siksi se sopii tähtitieteeseen kuin nenäpäähän. Miten niin? Koska tähtitiede on pohjimmiltaan valtavien ja usein tosi sotkuisten ja koinaisten datamäärien käsittelyä. Siinä opinnäytetyössä todetaan, että tekoälyä on käytetty ammattipuolella jo 80-luvulta lähtien kääntämään teleskooppien raakadataa ihmiselle ymmärrettävään muotoon. Se, mikä on uutta, on, että nämä samat periaatteet on nyt paketoitu kuluttajatuotteeseen. Hetkinen, pysähdytään tähän hetkeksi. Tämähän on se ydinjuttu. Ammattilaiset NASAlla kerää dataa pitkän ajan kuluessa ja antaa tekoälyn käsittele sen. Nyt tämä Reddit-harrastaja tekee periaatteessa tismalleen sama asia omalla takapihallaan. Se kerää 7 tuntia dataa ja käsittelee sen ohjelmistoilla. Tämä ei ole enää pelkkä parannus vanhaan, tämä on ihan uusi tapa harrastaa tiedettä. Tuo on se oivallus. Se raja ammattilaisen ja harrastajan työkalujen ja menetelmien välillä on alkanut hämärtyä. Ja se, mitä tekoäly tekee siellä ammattilaispuolella, on aivan uskomatonta. Mä ymmärrän, että tekoäly auttaa datan käsittelyssä, mutta se tuntuu vähän abstraktilta. Miten tämä näkyy ihan käytännön tutkimustyössä, vaikka just siellä NASAlla? Otetaan konkreettinen esimerkki, joka mainittiin sun lähteissä. NASAn aurinkoa tutkiva SDO-satelliitti. Auringon jatkuva armoton säteily kuluttaa ja heikentää sen kameroita ja sensoreita ajan myötä. Eli se vääristää kuvia. Juuri niin. Ja aiemmin se kalibrointi piti tehdä laukaisemalla harvakseltaan luotainraketteja, mikä oli tosi kallista ja tehotonta. Ja miten tekoäly ratkaisi tämän? No tutkijat opetti koneoppimisalgoritmin tunnistamaan tietyt auringon rakenteet satelliitin ottamista kuvissa. Sitten ne syötti sille rakettien keräämää tarkkaa vertailudataa. Nyt se tekoäly pystyy jatkuvasti vertaamaan sitä satelliitin huonontunutta kuvaa siihen, miltä sen pitäisi näyttää ja korjaamaan sen lennosta. Nerokasta. Eli se toimii ikään kuin jatkuvana laadunvalvojana korjaten sitä laitteiston kulumista reaaliajassa. Se on vaikuttavaa.
mutta se on silti vaan olemassa olevan datan parantelua. Pystyykö tekoäly myös tekemään ihan uusia löytöjä datasta? Ehdottomasti, ja siihen on loistava esimerkki Japanista. Tutkijat antoivat tekoälyn analysoitavaksi valtavan kuvamäärän Subaru-teleskoopilta. Se syväoppimisalgoritmi kävi ne kuvat läpi ja onnistui ensin tunnistamaan niistä 560 000 galaksia. Mutta se ei jäänyt siihen. Tämän jälkeen se luokitteli näistä galakseista 80 000 spiraaligalakseiksi, ja tarkkuus oli 97,5%. Uskomatonta. Se on tehtävä, joka olisi ihmisjoukollekin valtava urakka, ellei jopa mahdoton. Juuri niin. Se vaatisi vuosien työn asiantuntijoilta, mutta tekoäly teki sen nopeasti ja ilman ihmisen väliintuloa. Se näyttää, miten tekoäly voi löytää ja luokittella asioita datamassoista, jotka on ihmisaivoille aivan liian suuria. No, mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa tulevaisuudelle? Jos yhdistetään tämä harrastajien helppokäyttöinen teknologia ja ammattilaisten tekoälysovellukset, niin mihin me ollaan menossa? Tuleeko meidän kaikkien takapihoille jotain minikokoisia Hubble-teleskooppeja? No, se ei ole ehkä edes kaukaa haettua. Lähteet viittaa selvästi siihen, että kuluttajateknologia ja tieteellinen tutkimus lähenee toisiaan kovaa vauhtia. Markkinoille huhutaan jo uusia tehokkaampia malleja. Yksi lähde mainitsee esimerkiksi Seistar S7-mallin, jossa voisi olla parempi kenno ja pidempi polttoväli. Se mahdollistaisi yli 60 sekunnin yksittäiset valotukset. Se on jo paljon. Se on todella paljon. Ja käyttäjien toiveillista tuleville ominaisuuksille on pitkiä. Lähteessä puhuttiin esimerkiksi jäähdytettyistä kameroista. Miksi se olisi tärkeää? Laatua erityisesti pitkillä valotuksilla. Se on yksi niistä ominaisuuksista, jotka on aiemmin erottanut kalliit ammattilaiskamerat harrastajalaitteista. Entäs se ohjelmistopuoli? Mainittiin jotkut pilvipohjaiset yhteistyöalustat. Miten ne toimis? Kuvitelle, että sä kuvaat yhtä osaa taivasta Suomessa ja toinen harrastaja kuvaa vierestä aluetta vaikka Espanjassa. Pilvipalvelu voisi automaattisesti yhdistää teidän kuvat ja rakentaa niistä valtavan jaetun mosaikkikuvan. Se olisi paljon laajempi ja yksityiskohtaisempi kuin kumpikaan yksittäinen kuva. Se muuttaisi sen yksinäisen harrastuksen yhteisölliseksi projektiksi. Aivan. Mutta kaikkein jännittävin visio on se, mitä tapahtuu, kun yhdistetään nämä verkottuneet teleskoopit ja tekoäly. Yksi lähde visioi älykkäästä toimintoa, joka tunnistaa kuvista automaattisesti uusia ilmiöitä. Sun laite voisi ottaa kuvan, verrata sitä reaaliaikaisesti olemassa oleviin tähtikarttoihin ja tietokantoihin, ja jos se huomaa jotain poikkeavaa. Niin, uuden valopisteen, jota siellä ei eilen ollut. Juuri niin, se voisi hälyttää. Tämä saattaa olla uusi supernova tai tuntematon asteroidi. Ja tässä mennäänkin jo paljon syvemmälle kuin pelkkään kuvien ottamiseen. Se on jo osallistumista tieteeseen. Juuri tämä on se kansalaistieteen pyhä graalin malja. Ei enää pelkkää datan kuluttamista, vaan sen aktiivista tuottamista. Sun laitteesta voisi tulla yksi solmu maailmanlaajuisessa virtuaalisessa observatoriossa. Se skannaisi taivasta jatkuvasti ja sen keräämä data olisi välittömästi ammattilaisten analysoitavassa. Se madaltaa tieteellisen osallistumisen kynnystä tavalla, jota me ei olla koskaan ennen nähty. Eli se pieni laite omalla takapihalla voisi aidosti tuottaa tieteellisesti merkittävää dataa, melkein kuin itsestään. Se on valtava loikka pelkkien kauniiden kuvien ottamisesta ja niiden jakamisesta kavereille. Kerätäänpä ajatukset vielä yhteen. On ihan selvää, että älyteleskoopit on madaltaneet tähtiharrastuksen kynnystä aivan dramaattisesti. Ne tekee siitä nopeata, helppoa ja palkitsevaa. Ja ne tuottaa upeita tuloksia jopa kaupungin valosaasteen keskeltä. Aloittelijalle ne poistaa sen suurimman esteen, sen alkuun pääsemisen teknisen tuskan. Aivan. Ja kokeneemmille harrastajille ne on kehittymässä yhä tehokkaammiksi työkaluiksi, jotka mahdollistaa syvällisen datankeruun ja jopa osallistumiseen ihan oikeaan tieteelliseen tutkimukseen. Tulevaisuus on tekoälypohjainen ja verkottunut, ja siinä tulevaisuudessa se raja harrastajien ja ammattilaisten välillä muuttuu yhä merkityksettömämmäksi. Jätetään sulle vielä viimeinen ajatus pohdittavaksi. Me puhuttiin siitä, miten tekoäly auttoi japanilaisia tutkijoita luokittelemaan jo tuntemiamme kohteita, spiraaligalakseja. Se on siis erinomainen työkalu tunnetun tiedon järjestämiseen.
Mutta mitä tapahtuu, kun näitä älykkäitä ja verkottuneita teleskooppeja on tuhansia, kenties kymmeniä tuhansia ympäri maailmaa, ja ne kaikki skannaa taivasta jatkuvasti? Voisiko juuri tämä harrastajien maailmanlaajuinen verkosto tekoälyn avustamana olla se, joka löytää jotain täysin uutta ja luokittelematonta? Jotain, mikä ei sovi mihinkään nykyiseen kategoriaan ja joka pakottaa meidät arvioimaan uudelleen sen, mitä me luulemme tietävämme maailmankaikkeudesta.